Ensimmäistä erää on pelattu 7:38 ja tilanne on 0-0.
Tässä teki ensimmäisen maalin. Eka erää pelattu 12 ja 23. Tilanne siis 0-1. Erää on pelattu nyt noin 16 minuuttia. Tilanne on 0-1. Ässät johtaa.
19 minuuttia pelattu ekaa erää ja Aaro teki maalin. Tilanne siis 1-1. Sillä lailla. Hyvin toinen maali. Sama tekijä kuin äskenkin Aaro. Ja ensimmäistä erää rattu 19 ja 26. 25 sekkaa oli noitten maalien välissä. Aika eroa. Toinen erä alkaa. Jyppi johtaa 2-1. Thank you.
Että on täysin muuviset just näin.
tasoittaa 2-2. Tuosta erää on pelattu 4:51.
niin. No se kävi mun kohdalla. Mutta ei se ollut. Mun siitä mä varmaan valehtelin vaan. Toista erää on pelattu 10-10 ja tilanne on yhä edelleen 2-2. Pelattu 11.39 ja tilanne on 2-2. Jäähyjä tuli kummallekin puolelle.
Joukkue täysilukuiset. Toista erää tarvitti 15 ja 21 ja tilanne on 2-2. Kokonaispeliaikaa on noin 20 minuuttia jäljellä.
nyt tekee kolmannen maalinsa. Ja Arttu teki sen. Toista erää on pelattu 19:37. Tilanne tosiaan 3-2. Toinen erä saatiin päätökseen. Kokonaispeliaikaa on vielä 14 minuuttia jäljellä. Thank you.
ässät tasoittaa 3-3. Kolmatta erää on pelattu 1-5-7. Aika on varmaan joku noin 6 minuuttia. Thank you.
siihen. Kolme kolme päättyy. Thank you.